se on alempana toi. Niin äskenkin jo. Joo. Merenkulku juridiikka. Aika moni laiva on ajautunut karille, kun ei ole suosittu maksaa sitä hinaa firmalle. Pahin on varmaan toi Bretagnissa se Brahe. Se oli ihan siitä kiinni, ei pystynyt laijalle kiinni. Mutta näistä pelastuspalkkiosta, mä en tiedä, onko se totta, mutta tässä oli silloin Falklandin sodan ajalta kerrottiin semmoista tarinaa, että tämmöinen harjet, joka nousee. Ja semmoinen sai, se oli siellä sodassa, ja se sai jonkun osuman tai vian, ja se pyysi lupaa pakkolaskuun tämmöisen helvetin, jos on konttilaivan kannelle, ja niiden konttien päälle. Okay. Kippari antoi luvaa, se lämähti siihen, ja se oli joku, mitä se maksaa, 300 miljoonaa dollaria se vei. Yeah. Pojat pisti rahoitusta.